Moi! Tällä kertaa mä aion näyttää, miten opitsu vaihdetaan pullipille. Tässä mallina mä aion käyttää mun Miokit-nukkea, jonka mä oon itse kustomoinut. Toivoisin, että kaikki lukis tän videon kuvauksen ennen kuin lähettää mitään kysymyksiä. Eli tähän tarvitset tietenkin sen uuden opitsun. Ja mulla on tässä SPHS White. Tää on 27 senttinen opitsu. Ja 27 senttinen opitsu on sopiva pullipille. Ensinnäkin nukke täytyy purkaa. Jos sun nukella on stock-perukki, niin sun täytyy ottaa se pois. Ja tällä ei ole stock-perukkia, koska tää on Miokit-pullip. Niin mä aion näyttää tässä esimerkin, että miten stock-perukin voi poistaa. Eli kuvitellaan, että tässä olisi stock-perukki kyseessä. Eli stock-perukki on yleensä kiinni, tai siis on aina kiinni tällä tavalla, että ne silmänapit näkyy täällä. Niin mä itse lähdin aina poistamaan stock-perukkia silleen, että mä laitoin veitsen, tylpän ruokaveitsen tähän väliin. Ja mä niitkuttelin sitä tänne väliin niin kauan, että se meni sinne sisälle. Ja sitten kun se on siellä, niin sen jälkeen voi ruveta pikkuhiljaa hivuttelemaan tännemmäs ja sit kun käsi mahtuu väliin, niin sinne vaan. Ja se on yleensä reunoilta kiinni, niin se on tosi helppo ottaa pois. Eli sitten avataan nuken pää. Sitten kun nuken pää on auki, otetaan tää vanha vartalo irti täältä näin. Se lähtee ihan helposti vaan kun ottaa sen pois. Sitten annetaan nukke olla noin, eli pää on auki ja kaikki muut. Sitten otetaan tää opitsu. Mä oon jo valmiiksi avannut tämän. Eli se on tällainen. Ja tämän opitsun mukana tulee tämmönen pieni pussukka, jossa on näitä eri päitä. Eli otetaan täältä tää paksuin kaulata. Ja sitten rullataan tää ohut tappi tästä irti. Se lähtee ihan vaan kun pyörittelee näin. Ja sit laitetaan tää paksuin paikalleen. Sen jälkeen kun kaulatappi on pyöritetty niin kireelle kuin sen saa, sen jälkeen mitataan, että kuinka paljon tästä täytyy ottaa pois ennen kuin se mahtuu tänne. Eli sehän ei tosiaan mene tänne kropan sisälle, koska tää on tosiaan niin iso tää silmämekanismi, että tää täytyy hioa. Eli tästä tehdään ihan vaan kynällä viiva, mihin asti sitä täytyy hioa ennen kuin se mahtuu tonne pään sisälle. Eli tätä täytyy aika reilusti lähteä hiomaan. Eli mä yleensä teen kynällä vaan tällaisen viivan tähän ja hion sitä tohon asti. Eli tästä tulee aika lailla samanlainen tästä päästä kuin tällä stock-vartalolla. Eli se on tarkoitus hioa niin paljon, että se on aika lailla saman näköinen kuin tuo. Ja sitten vaan lähdetään hiomaan vartaloa. Eli nyt mä oon hionut tätä tappia tarpeeksi, se viimeinkin mahtuu tänne. Eli sit se vaan laitetaan samalla tavalla kuin se stock-kroppa oli täällä paikallaan. Työnnetään ihan tonne syvälle, näin, se kroppa. Ja sen jälkeen sitten muistetaan laittaa, jos silmätapit lähti pois,
niin muista laittaa ne takaisin paikalleen. Ja sitten otetaan tietenkin taas takaraivo, laitetaan sekin paikalleen. Eli näin kiinnitetään Opitsu pullipille. Eli nyt se on ihan kiinni tässä nukessa ja kannattaa tarkistaa tietysti, että pää pyörii, että se liikkuu tosiaan ihan kunnolla. Eli näin helppo tutoriaali. Toivottavasti tästä oli kaikille apua. Ja mä laitoin tohon videon loppuun sitten vielä semmosen vertailuvideon, että mikä ero on siis tällä Stockropalla ja Opitsulla. Eli tosta videon lopusta löydätte sit sellaisen videon. Sillä ei ole tarkoitus korostaa, että Opitsu olisi parempi hankinta pullipille, vaan lähinnä vaan näyttää niille, jotka miettii, että pitäisikö mun ostaa Opitsu, että miten se sitten toimii ja millainen se on. Että ei ole mitenkään tarkoitus korostaa, että Opitsu on parempi vartalo. Ja kannattaa myös muistaa, tosiaan kuten kirjoitin myös kuvaukseen, että Opitsu on tarkoitettu Opitsun omille pienille päille, eli Opitsua ei ole siis alun perin suunniteltu pullipeille. Eli sen takia Opitsu ei välttämättä ole edes paras hankinta nukeille, mutta useimmat tykkää siitä ja itsekin pidän. Mutta tästä johtuen, että se Opitsu ei ole suunniteltu alun perin pullipeille, voi siis olla semmosia seurauksia, että toi pullipin kaulatappi saattaa katketa, eli tästä Opitsusta lähtee se tappi, mikä me hiottiin poikki. Ihan sen takia, että se ei ole tosiaan tarkoitettu kestämään pullipin pään painoa. Eli kannattaa ottaa tällaiset asiat huomioon, kun hankkii Opitsua. Mutta tosiaan kiitos kun katsoitte ja moi moi!